päivältä. Kokeilla viettää tänä vuonna 40-vuotisjuhliaan. Ja samalla 40-vuotisjuhla kiertue on meneillä. Popera esiintyy kohta ensimmäistä kertaa historiassa Puhaltimien kanssa, joten nyt on luvassa jotain ennen käyntämätöntä. Nyt suoritetaan pieni äänenavaus. Me lauletaan Popedalle paljon onnea vaan 40-vuotis kunniaksi. Ja kun tulee se kohta, että Popeda, jokainen huutaa sen täysin. Ymmärretty? Ja siellä jätkällä on paljon aikaa lavan takana kuuntelemassa. Lähtee nyt. Paljon hyvät naiset ja herrat, saan esitellä tämän kunnia-asian.